syysretkeilykausi on just lähestymässä ja monen mielestä se on paras sesonkin ehkä retkeilun kannalta. Ja on. Mitäs semmosia must have syysretkeilytuotteita meillä olisi valikoimassa? No mä ainakin ottaisin kevytuntsikan mukaan, koska se on mun mielestäni kaikista lämpimin tommonen kerrosvaate. Varsinkin tauolla ja illalla heittää päälle. Ja tää menee tosi pienen tilaan. Ja se on yleensä taskussa pussi, mihin se voi pakata ja ei paina oikein mitään, niin se on helppo ottaa mukaan. Vaan onko se ihan pistää päälle. Uskon kyllä. Mitäs? Onko jotain muita tuo? Sitten termari. Ottaisin ihana tauolla pysähtyä ja vaikka tehdä kuumat kaakaut. Tai sitten tehdä joku nopea pika keittolounas ja jatkaa siitä matkaa. No niin, nyt kun kerran ollaan täällä meidän myymälässä, pitäisikö meidän kerätä sillä lailla, että otettaisiin kummatkin lempparituotteet, pakataan ne reppuun. Yes. Ja katsotaan, mitä giaria me saadaan kerättyä. Meillä on valittu vaatteet ja kengät. Yes. Tulee kyllä semmoinen olo, että muotinäytöksen menossa on nyt tyylikkäät kokonaisuudet molemmilla. Mä oon valmistautunut sateeseen vähän enemmän kuin sinä, kun mä ehkä tykkäänkin siitä sateesta vähän ulos silloin, kun sataa. No joo, mä en näillä vaatteilla ihan tämmöisenä pärjää sateessa, mutta eikö nämä voi vahata kuitenkin? Joo, ja ne on vettä hylkiviä kuitenkin kaikki. Okei. Okay. Mulla on sit ihan kunnon järeet, 3-kerros kuoretakki ja tämmöset ylös asti avata petoketjut näissä vuorihousuissa, että saa heti pistettyä päälle, että pääsee satamaan. Joo, toi onkin kätevä, ne saa molemmasta suunnista auki. Ja näissä on kans hyvä, että mä kainalla tästä tulevista. Tää on vaikka tossa ihan vedettyä. Joo. Joo. Mulla on tämmönen uusi parkatakki, ei mikä tän nimi on? Anorakki. Anorakki. Sasta-anorakki. Tässä on tosi kiva tämmönen pirteä väri. Joo. Mä tykkään tämmöistä värikkäistä väreistä. Syksyllä ainakin tämmönen oranssi on tosi makea. Joo, on. Ja toi on kanssa uniseks malli, että naisilla on ihan toi sama väri. Joo. Ja muitakin värejä tietenkin. Se on kuin hieno. Ja sit mulla on kengissä sama oranssi. Mulla on rakkaat Lundhaaksit, jotka on parhaat kauhattomat kengät. No niin. Mulla on kans merinopaita päällä sitten itse vaelluksella, mutta sitten kun pysähtyy, niin sitten kuntsika päälle. Joo. Ihan kietoutunut peitto. Sitten jos on oikein tosi kylmä, niin mä vedän tän tähän. Tän vielä päälle ja tää menee talvella tää sama systeemi, ettei tarvitse sitä talvitakkiä. Oh, okei. Okay. Tämä on todella kevyt ja pieniä paskaa koko setti. Oh. No niin, mitäs kaikkea tavaraa sä keräsit mukaan? Mä otan ainakin termospullon, johon mä pistän kotona jo kuumaa vettä tähän. Sitten mä teen siitä lounaalla ruuan. Mä pistän vaan tänne pussiin vettä tonne merkkiin asti ja odotan hetkeä, että mä syön. Mä oon tänne vähän pitempi kupilta, millä mä pystyn sitten sieltä kaivamaan kaikki loputkin. Joo, se on muuten hyvä, koska usein aina sormet menee liian syvälle ja sitten tulee sormet liikaa. Joo, nää on vähän parempia kuin nää tämmöset pitempi. No joo. Sitten mulla on tämmönen kevyt pieni juomapullo. Täytyy tämäkin vedellä ennen lähtöä ja sitten kun se on tyhjä kotimatkalla, niin sit se ei paina mitään, kun se on tämmöinen läpyskä vaan. Mulla on pienen linkkarin, istuinalustan ja sitten tietty ton kevytuntsikan mukaan. Mulla on täällä isompi tämmöinen vanha-aikainen, kova muovi, juomapullo, valkeinen, litrainen. Sitten mulla on täällä päätitappu, että mä saan nopeasti käyttöön. Mulla on esimerkiksi puukko. Sitten mulla on täällä pieni ensiapulaukku. Se on valkaa, että sen saa nopeasti käyttöön, jos sitä tarvii. Yleensä ei tarvii. Toivottavasti ei tarvii. Sitten mulla on lyhyt korkki, eli täällä tulee sormet likaset. Sitten mulla on otsalamppu, mikä on syksyllä ihan hyvällä mukana. Jos retki vähän viivästyy, tulee pimeetä, löytää vielä kotiin. Sitten täällä on ihan reppuun kuuluva sadesuoja, minkä saa vedettyä tuon repun yli. Sitten muuta, mitä mä keräsin, koska mullahan ei ollut tää aivan vedenpitävä tää mun setti.
niin yksi vaihtoehto on käyttää ihan vanhaikaisesti sateenvarjoa. Mm. Et mä oon kuullut, että Alpelle käyttää usein tämmöistä. Joo, tulee pieni sadekuuro, niin vedästään niin sateenvarjoisiin. Sä oot Alpeella käynytkin, näikö sä siellä joku sateenvarjo kädessä? No oli siellä paikallisia muutama. Joo. Joo, itsellä oli sadettaakin vanhaikaisesti. Niin, niin. Tai kuorikakin. Sitten mulla on, vaikka termospullossa yleensä se korkki, mistä voi juoda, niin mä tykkään kuksasta. Niin mä ottaisin kyllä kuksan mukaan, koska tähän saa sen suutuntuman, aina kun se on suussa. Ja siihen jää vähän makujakin aina lillumaan. Niin. Se on oma tunnelmansa. Sitten se on liian kuuma kävellä, jos on liikaa vaate päällä. Niin kuin mulla tuli nyt, meillä oli niin pitkä matka kävellä tänne, niin mulla oli paita täällä repussa. Ja mä ottaisin kans termospullosta ja ihan samalla lailla kuin säkin tähän. Sitten jos me lähdettäisikin syysretkelle, niin me oltaisiin yön yli retkeillä, vaan periaatteessa, että onko se sitten viikon tai yhden yön, niin melkein samat tavarat on, että ruoka ja vaatteet voi vähän vaihtua sen mukaan, mutta pitäisikö meidän pakata ihan rinkkaa ja katsoa, mitä me saataisiin mahtumaan? Joo. Selvä. Nyt me ollaan sitten leirissä täällä useampi yö. Ja mites tää sitten eroaa päiväretkeilystä, jos me ollaan yön yli retkellä? Mm. Mitäs sä valkkasit sieltä hyllystä? No mä tungin mun pienen soolotelttani tonne väliin. Tää ei mitenkään kauniisti pakattu rinkka nyt tällä hetkellä todellakaan. Mutta teltta tuli mukaan ja makualusta tuli mukaan. Mä otin tämmösen haiterialustan. Tää menee aina samankokoiseen pakettiin ja sitten täällä voi avata tauolla vaikka istualustaksi myös. Ja sitten täällä on nämä sadevaatteet tässä kengurataskussa, missä ne saa nopeasti pois, jos tarvitsee. Ja sitten täällä on nämä samat ruuat ja kevyt lutsikka ja muut. Mä otan pienen keittimen, kaasukeittimen mukaan ja jonkunlaisen kattilan siihen päälle. Ja niin sillä. Elikkä periaatteessa meillä on nyt siis keitin, me voidaan tehdä itse ruuat. Meillä on majote, missä voidaan nukkua. Ja sitten on makualusta. Eikö no, makupussi ollenkaan? Onhan se täällä. Ah, tänne pohjalle sen pakkasin. Nyt sulla on niin pieni pussi, että se mahtuu sinne. Mulla on tämmönen pieni untsikkapussi. All right. Elikkä sä valkkasit untuvan pussin. Joo, tää on naisten Neutrino 400 rapin pussi, joka on siinä muutaman plussasteen puolella. Ja tosiaan menee pienen tilaan. Niin. Mikä ero on untuvan pussilla ja synteettisellä täytteellä olevalla pussilla? Sen untuvan pussit ainakin menee pienempään tilaan. Ja eikä mene vielä pienempää, kun tämä kompressoi ja se on kevyempi. Ja omasta mielestäni paljon lämpimämpi myös kuin vastaava kuitupussi. Niin. Okei. Siinä oli periaatteessa kun. Siinä on oikeastaan ne erot, mikä tekee tästä yöpymysjutun. No joo, ja sä otit vähän isomman rinkat. Sulla on tämmöinen Osprey joku. Kaid 46 litrainen naisrinkka. Okay. Tämä on myös tosi kevyt rinkka itsessään. Niin sä pärjäät 46 litrisen rinkalla sit muutaman yön reissun. Pärjää, joo. Okay. Selvä, ja mä valkkasin sitten taas tämmösen vähän niinku, olisiko tää joku kesän uutuusrinkka. Tää Jack Wolfskinin. Ja tässä on semmonen ero normirinkka nähden, että tää on ihan täysin sisäosastaan vedenpitävä. Täällä on kuivapussi täällä. Ihan, jos kuivapussit on tuttu, niin samanlainen mekanismi, se rullataan tosta auki. Sitten täällä on toki muutkin taskuja, esimerkiksi tänne väliin saa tavaraa. Vaikka märät tavarat voi heittää siihen väliin. Niin joo, aivan. Mutta täällä on aika paljon eroa niin normirinkas kuitenkin. Pussimainen. Sitten mä tykkään syksyllä nukkua tarpin kanssa. Mä en välttämättä ota telttaa. Home sweet home. Näin on vähän eroa, että jos katsoo koko. Tää on syksyllä, kun ei ole hyttysiä, niin tää aika hyvin pärjää. Periaatteessa on syvällä vielä alusta tarpi alla, jos nukkuu siellä maassa. Mutta tää on taas niin pieni kevyt teltta, että tää tulee tosi helposti otettua mukaan. Ja sit se on koti siellä ulkona. Tää on taas semmonen retkely, jos on joku laavu, missä meinaa nukkuu, niin tää käy varamajoitteesta, jos laavu onkin varattu. Ja on hyvä olla aina majoite mukana muutenkin, jos sattuu jotain. Sitten mulla on kans untuvapussi, mutta mä otin pienemmän. Tää on nyt kans joku -1 konfortti taisi olla tällä varmatin pussilla. Pakkautuu tosi pienen tilaa ja on kevyt. Mikä on tuntuva. No joo. Sitten mulla on erilainen makualusta, että mä tykkään ilmatäytteisistä. Että tässä näkee hyvin koko eron. Tää on vähän lämpöisempikin vielä, vaikka näin pieni. Tää on talvikäyttöön tarkoitettu. No, tää on vähän askeettisempi. Mutta tonne tuo on just se tosiaan, niin kuin sä sanoit, että jos haluaa pitää taukoa, niin sen voi vetää leveäksi ja voi vaikka makoilla jossain
istuskella, se käy. Joo, tätä voi retuuttaa aika vapaasti, että ilman, että tämä menee rikki. No joo, kyllä. Ja sitten mulla on tuolla vaatetta tietysti paljon enemmän, mutta periaatteessa mä ottaisin nämä. Sitten mä tykkään myös käyttää risukeitintä. Tuossa on valmiiksi kasattuna savotan tuo isompi malli. Ja siinä ei tarvitse kantaa kaasua, menee tosi pieneen pakettiin. Ja saa vähän semmoista eräilyn tuntua, kun pääsee leikkimään tulen kanssa. Mä pakkaan nää tänne kaikki sisään sitten kanssa. No niin. Ja sitten kattiloita on erikokoisia, että tämähän nyt olisi tosi yksin on, niin ehkä liian iso näitä, mä ottaisin vähän pienemmän. Mutta jos me oltaisiin vaikka kaksisteen, niin tuossa voisi tehdä molempia tuolla. Miten sulla, onko sulla jotain syksyn retkiä suunnitteilla? On kolmekin reissua back to back. Elikkä ensin Pohjois-Norjaan jäätikkökiipeily- ja vaelluskurssille ja sitten oma solvaellus tuonne Ruotsiin, Apisko, Nikkaluokta, Kebnekaise. Ja okay, sitten sen jälkeen vielä Huippuvuorille vaeltamaan. No niin, sulla on kunnon seikkailuloma tiedossa. Joo, ja sulla on kanssa. No joo, mä lähden kanssa 8 viikoksi Sarekkiin vaeltamaan. Samoin seudulle. Joo. Et näköjään se Ruotsi ja Norja on semmoinen suosittelut tänä vuonna. Joo, on kyllä. Antaa haasteita. Yes. Loma odotellessa. No niin, käykää retkelemässä. Yes.